Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opit tekemään kielteisen imperfektin, eli kertomaan, mitä et tehnyt. Samalla käydään melomassa järvellä. Tarvitset kielteistä imperfektiä, kun vastaat esimerkiksi seuraaviin kysymyksiin. Muistitko lähettää viestin? Ei, en muistanut. Sammutitko tietokoneen? Ei, en sammuttanut. Tulitko autolla? Ei, en tullut autolla, vaan kävelin. Kielteinen imperfekti muodostetaan kieltoverbistä ja pääverbin muodosta, joka loppuu tavuun nut, nyt tai monikossa neet. Ensin taivutat kieltoverbiä ihan samalla tavalla kuin presenssissä. Minä en, sinä et, hän ei, me emme, te ette, he eivät. Sen jälkeen lisäät pääverbistä muodon, joka loppuu tavuun nut, nyt tai neet. Esimerkiksi minä en istunut. Sinä et syönyt. Me emme opiskelleet. Te ette lukeneet. Miten nut, nyt tai neet muoto tehdään? Aloitetaan verbityypeistä 1 ja 2. Tarvitset ensin verbin vahvan vartalon, eli saman vartalon kuin mistä teet presenssissä hän-muodon. Esimerkiksi istua, istu, kertoa, kerto, kirjoittaa, kirjoitta, syödä, syö, uida, ui. Lisäät vahvaan vartaloon päätteen nut tai nyt vokaaliharmonian mukaisesti. Esimerkiksi minä en istunut, sinä et kertonut, hän ei syönyt. Monikossa pääte on neet. Me emme kertoneet, te ette syöneet, he eivät kirjoittaneet. Verbityypissä 3 kielteisen imperfektin tunnus on vähän erilainen. Ota ensin verbin perusmuoto. Esimerkiksi opiskella, tulla, mennä, purra, pestä. Poista perusmuodon viimeinen tavu
niin saat verbin vartalon. Tuplaa vartalon viimeinen kirjain ja lisää ut, yt tai eet. Esimerkiksi minä en opiskellut. Sinä et mennyt. Hän ei purrut. Me emme pesseet. Verbityypeissä 4, 5 ja 6 tarvitset ensin verbin perusmuodon. Poista perusmuodon viimeinen tavu, ta tai tä, ja lisää sen tilalle nut, nyt tai neet. Huomaa 2 n-kirjainta. Esimerkiksi pelata verbi. Minä en pelannut koripalloa. Siivota verbi. Sinä et siivonnut keittiötä. Osata verbi. Hän ei osannut englantia. Avata verbi. Me emme avanneet ikkunaa. Tarvita verbi. Te ette tarvinneet apua. Häiritä verbi. He eivät häirinneet meitä. Hienoa! Nyt sinä osaat muodostaa imperfektin kaikista verbityypeistä ja myös kielteisen imperfektin. Nähdään!